Joo, toi Tupsu soitti mulle ja sanoi, että sillä on joku kauhea kriisi täällä päällä, niin mun täytyy mennä katsomaan, että onko sillä nyt kaikki okei täällä. Mut katsotaan, onko se kotona edes. Tervetuloa mun kotiin. Moi. Moi. Mä nyt sit tulin. Tervetuloa Juha. Tervetuloa ihmiset mun rakkaaseen kämppään. Kakkoskotiin. Tervetuloa. Eli tosiaankin tässä on nyt tää mun eteinen ja Juha on kameran takana ja Juha ei halua tänään esittäytyä kameran edessä, koska sulla oli rankka ilta varmaankin. Joo, moi vaan kaikille. Mulla on tosiaan, joo, mä en nyt välittäisi puhua siitä. Juhalla oli rankka ilta eilen ja itse asiassa meillä oli yhdessä rankka ilta, mutta mulla on eiliset meikit päällä, joten mä laitoin aurinkolasit päälle, jos niitä ei nyt välillä näkyisi. Ja Juha olikin aiemmin täällä, mutta nyt mä odotin Juhaa ja mä haluan tavata mun rakkaalle ystävälle kuoharille. Oi. Itse asiassa tähän mä sanoin nyt aivan väärin, anteeksi. Ei me juoda mitään kuoharia, me juodaan vaan champagnea. Joo, mä katsoinkin, että ei tää mitään kuoharia tosiaan ole. Mutta kun mä oon Suomessa, niin mä en tiedä, että on tuulipuukansa. Niin voit heti ottaa tässä. Joo, kyllä, joo, mä aloittelinkin tossa. Elikkä ihan niinku tälle päivälle. Chin chin. Chin chin. Otetaan aikaa. Kiitos, näin on hyvä. Eli tosiaan mä oon Tupsu, eli mua kutsutaan Tupsuksi ja mun oikea nimihän on Tulppaani Marjaana Silverstone, mutta vittua, anteeksi kun mä kiroan, mutta mulla on niin suuret angstit nimeä kohtaan, että mä vihaan sitä nimeä, joten mä oon siis ihan kehitellyt tämän Tupsu-nimen siitä Tulppaanista, että mä en voi sietää sitä, että se on ihan perseestä, että mä oon Tupsu ollut aina mun kavereille siitä asti, kun me on tunnettu Juhankin kanssa. Juha ei edes, tiesit sä, että on Tulppaani oikein? En tosiaan, mä en siis. Tupsu sä oot aina ollut mulla. Tulppaani Marjaana, joo, että terveisiä vaan mutsille ja Paijalle, mutta Tupsuna mennään. Eli nyt jos aloitetaan mun kodinesittely. Niin joo, mä luulen, että kaikki haluais kyllä. Joo, eli itse asiassa niin kun, no nyt mä niin sanoin, että tässä ei meidän ole laittanut, itse en ole laittautunut millään tavalla, koska eilen oli rankka ilta. Mutta jos aloitetaan tästä nurkasta. Tämähän on siis vuokrakämppä, koska mulla on tää kakkoskämppänä ja ei silloin ole mitään järkeä ostaa omaa. Elikkä tässä on anteeksi, siis mä oon pakko sanoa eka tässä, anteeksi, mulla on niinku tää mun laukku tässä niinku kuvaat se Juha vähän lähempää. Joo, mä koitan ottaa. Tää on Michael Kors, eli kaikki niinku, jotka tietää, niin todellakin tietää. Eli ei oo mikään niinku tavallinen laukku. Mutta siis jos aloitetaan tästä, eli tää on Cartel. It's Cardell Stone jakkara. Eli se voi olla myös pöytä, mutta tää on mulla nyt jakkaran. Eli ketkä käy mulla niin kun kylässä, niin ne voi istua tässä silloin kun ne laittaa kenkiä. Eli ihan tälleen. Juha on istunut tässä aika monesti. Joo, siis toi on tosi upea. Mä muistan sen, kun mä istuin siinä kerran. Joo. Ja sä oot laittanut tässä nauhoja kiinni. Joo, mä muistan senkin. Ja. Eli tässä tehdään ne. Ja sitten jos mennään eteenpäin. No itse asiassa mä voisin vielä laittaa tässä, niin kuin tässä kun on tää kuva. Eli tätä taulua, tässä on itse asiassa mun rakas ystäväni kuvassa. Eli mun rakkaan ystäväni kuva ja hän on kuvattu tässä. Elikkä näitä ei ole olemassa kuin tää yksi maailmassa. Että tää on todella ainutlaatuinen ja hyvin rakas
mulle, että tää melkein tunteet tuo pintaan. Että tää suunnittelija, tää toteuttaja ja maalaaja nyt ei tule mun mieleen, kuka tää oli, mutta että tää oli joku tosi kuuluisa. Joo. Ja nyt jos mennään tänne päin käytävää, niin tässä ei ole oikeastaan mitään. Älä kuvaa noita katakkeja. Joo, mä en Älä kuvaa noita. Joo. Tässä ei oikeastaan mitään. Oliko sulla jotain muuta tästä? Itse asiassa tämän valaisimen voisi vielä mainita, koska tää oli kans aika hyvä suunnittelija. Muistatko kuka tää oli? Oliko tässä Philip Stark? Miten mä muistelen? Että... Voi olla, koska sä kävit ostamassa ja sulla oli vaan se käyntikortti. Joo, se on mulla nyt tuolla autossa, mä jätin sen sinne. Sulla on kaikki tallessa. Mulla on kaikki, mulla on kuittikin tallessa tästä. Joo, tää oli tosi kallis. Eli tää oli kallis, eli jotain yli 900. Joo, ainakin. Ainakin. Joo, eli aina kuitit kannattaa pitää tallessa, kun laittaa jonkun muun kuin itse ostamaan näitä juttuja. Eli Juha käy ostamassa aina mulle kaiken. Itse asiassa mä voin tässä vaiheessa jo sanoa, että mä en käy kaupoissa nykyään. Itse asiassa joku Prisma, City Market, niin ei todellakaan ole mun kauppoja, että Juha hoitaa nämä jutut, tai sitten mun semmonen hoviostaja, joka on aina välillä saatavilla, että mä en todellakaan mene minnekään tällaisten kuolevaisten kauppoihin, että ei ole mun juttu, että mä en jonota. Mulla ei ole todellakaan hermoa jonottaa, niin kuin Juha tietääkin. Joo, mä tiedän sun kiireet kyllä. Joo, sulla ei ole aikaa. On ollut kerran mun kanssa jonossa ja tietää, mitä siinä kävi silloin. Joo, mulla on vieläkin porttari sinne. Ei kannata mun kanssa jonottaa todellakaan, että muut hoitaa nämä Prisma City Market juoksamiset, että ei ole mun juttu. Mutta Juha osti tämän valaisimen. Mä rakastan tätä valaisinta, koska tää jotenkin tuo ton valon hyvin esiin, eikö? Joo, musta se valaisee mun mielestä. Tähän tilaan. Joo, se suorastaan valaisee, voisi sanoa, tämän tilan mun mielestä. Joo, eli tässä oli tää eteinen ja sitten seuraavassa osassa mennään tuonne mun makkarin puolelle. Kiitos.